Entä jos voisit vain 72 tunnissa selvittää etnisten juuresi, tarkistaa sukulaisuussuhteesi tai ennakoida tiettyjä terveysriskejä? Kokeilisitko? Quick DNA-laboratorio tarjoaa sinulle tämän mahdollisuuden. Tilasimme DNA-testit ja analysoimme saadut tulokset. Tässä videossa jaamme genealogin näkemyksemme Quick DNA:sta. Päätimme tilata Quick DNA L:tä useista syistä. Ensinnäkin tämä vuonna 2018 perustettu laboratorio on ISO 7085 I-sertifioitu, mikä on tunnustettu laatutakuu geenianalyysien alalla. Toiseksi meitä kiinnosti lupaus saada tulokset alle 72 tuntia, varsinkin kun muut laboratoriot ilmoittavat useiden viikkojen odotusaikoja. Quick DNA:lla on myös vaikuttava tietokanta, joka sisältää yli 17 miljoonaa profiilia. Jokainen DNA-näyte tarkistetaan 2 molekyyligenetiikan asiantuntijoiden toimesta heidän laboratoriossaan Tšekin tasavallassa. Quick DNA tarjoaa 4 erilaista DNA-testiä, joista jokaisella on omat erityispiirteensä. Etnisen alkuperän DNA-testi vaatii yksinkertaisen suun limakalvonäytteen, joka otetaan mukana toimitetulla vanupuikolla. Se analysoi alkuperäsi yli 4529 alueelta ympäri maailmaa, mikä on vaikuttava luku, kun ottaa huomioon, että alalla tunnettu MyHeritage kattaa vain noin 2000 aluetta. Tulokset esitetään värillisenä maailmankarttana, jossa on tarkat prosenttiosuudet jokaiselle maantieteelliselle alueelle Euroopassa. Raportti sisältää myös yli 200 geneettisen piirteen analyysin, ravitsemus- ja liikuntaprofiilisi sekä alttiutesi 5923 perinnölliselle sairaudelle. Sukulaisuus DNA-testi vertaa geneettisiä sekvenssejäsi toisen henkilön sekvensseihin. Etuna on hyväksyttävien näytteiden joustavuus. Suun limakalvosta otettu näyte, hius, tupakantumppi, hammasharja tai jopa purukumi, jos haluat olla huomaamaton. Tulosten tarkkuus on lähes 100%. Sikiön isyystesti tehdään ennen syntymää äidin verinäytteestä ja oletetun isän suun limakalvosta otetusta näytteestä. Testi on täysin vaaraton vauvalle ja poistaa epäilyt ennen lapsen syntymää. Lopuksi eläinten DNA-testi tunnistaa lemmikkisi rodun 650 mahdollisen rodun joukosta ja arvioi sen alttiuden tietyille sairauksille, antaen sinulle arvokasta tietoa sen hoidon mukauttamiseksi. Kokemuksemme oli täsmälleen kuten mainittu. Teimme tilauksen verkkosivustolla ja saimme DNA-paketin 48 tunnin kuluessa osoitteeseemme. Näytteen ottaminen kotona vie vain muutaman minuutin, ja se lähetetään laboratorioon mukana toimitetussa valmiiksi postitetussa kirjekuoressa. Vaikuttavinta oli nopeus. Saimme tulokset alle 3 päivässä näytteiden lähettämisen jälkeen. Tulokset toimitetaan suoraan suojatulle tilillesi ja sähköpostitse, ja Quick Connect-alustalle pääsee tekemään tarkempia analyysejä. Puhutaanpa lisää Quick Connect-ominaisuudesta. Se on ilmainen ominaisuus, joka sisältyy etniseen alkuperään liittyvään DNA-testiin ja on käytettävissä elinikäisesti. Kun DNA-tuloksesi ovat saatavilla, voit aktivoida ominaisuuden tunnistaaksesi mahdolliset DNA-vastaavuudet laboratorion tietokannasta. Työkalu yhdistää sinut ihmisiin, joilla on merkittävä osa DNAstasi ja jotka ovat myös aktivoineet Quick Connectin. Viestintä tapahtuu suoraan integroidun viestijärjestelmän kautta. Se ei kuitenkaan ole yhtä kattava kuin MyHeritage tai Family Tree DNA-palveluiden edistyneet sukututkimustyökalut, mutta se voi olla hyödyllinen apuväline tutkimusten rikastuttamiseen ja sukupuun täydentämiseen. Jos haluat ostaa DNA-testin ja selvittää sukututkimuksesi Quick DNA-laboratoriossa, klikkaa linkkiä, jonka olemme lisänneet kuvaukseen. Huomautamme, että kyseessä on affiliate-linkki, joka auttaa meitä rahoittamaan tulevia videoitamme ja säilyttämään riippumattomuutemme, sillä videomme ovat 100% puolueettomia ja läpinäkyviä. Käyttämällä linkkiä tuet työtämme. Quick DNA tarjoaa 99% tarkkuudella DNA-analyysejä. Raportit ovat yksityiskohtaisia ja hyvin jäsenneltyjä. Interaktiivisen maailmankartan avulla voit helposti visualisoida etnisten juurisi, ja geneettisten piirteiden analyysi esitetään luettelona, joka selittää sukupuolesi taipumukset. Lääkärin hyödynnettävissä olevat tiedot voivat auttaa sinua ennakoimaan tiettyjä geneettisiä taipumuksia, optimoimaan ravitsemuksesi tai mukauttamaan liikuntaasi. Quick DNA-testissä useat seikat vakuuttivat meidät erityisesti. Ensimmäinen merkittävä etu on nopeus,
Luotettavien tulosten saaminen alle 72 tuntia on merkittävä ero alan tavanomaisiin toimitusaikoihin verrattuna. Yli 99% tarkkuus vahvistui tuloksissamme ja tarjolla olevien DNA-testien monipuolisuus on vaikuttava. Etsitpä sitten sukujuuriasi, haluat vahvistaa sukulaisuussuhteen, tehdä sikiötestin tai analysoida lemmikkisi DNA-statta. Quick DNA kattaa kaikki tarpeesi. Myös tietoturva on vakuuttanut meidät. Tietosi pysyvät salattuina, tallennetaan suojatuille palvelimille, eikä niitä koskaan jaeta ilman suostumustasi GDPR-asetuksen mukaisesti. Voit jopa pyytää tietojesi täydellistä poistamista milloin tahansa. Lopuksi, toisin kuin jotkut kilpailijat, Quick DNA takaa nopean ja huomaamattoman toimituksen, mikä helpottaa huomattavasti prosessia. Quick DNA:sta antamamme arvio ei olisi täydellinen ilman muutamia havaittuja rajoituksia. Laboratorio tarjoaa vähemmän työkaluja täydellisen sukupuun luomiseen kuin asiantuntijat, kuten MyHeritage, mikä voi turhauttaa sukututkimuksesta kiinnostuneita. Geneettisten tulosten tulkinta voi myös olla monimutkaista aloittelijoille, vaikka raportit ovatkin suhteellisen selkeitä. Jotkin tekniset tiedot edellyttävät aiempaa tietoa, jotta ne voidaan täysin ymmärtää. Vaikka Quick DNA analysoi yli 4529 etnistä aluetta, sen kattavuus on kuitenkin vähemmän kattava kuin joillakin laboratorioilla, jotka ovat erikoistuneet tiettyjen maantieteellisten alueiden esi-isiin. Tämän kattavan kokemuksen jälkeen mielipiteeni Quick DNA-esittäjästä on edelleen erittäin positiivinen. Tämä laboratorio yhdistää tehokkaasti nopeuden, tarkkuuden ja luottamuksellisuuden, jotka ovat 3 olennaista kriteeriä DNA-analyysin alalla. Quick DNA sopii erinomaisesti henkilöille, jotka haluavat nopeita ja luotettavia vastauksia odottamatta viikkoja. Uteliaat, jotka haluavat selvittää eurooppalaiset juurensa, tulevat varmasti tyytyväisiksi, samoin kuin tulevat vanhemmat, ennaltaehkäisevän terveydenhuollon harrastajat ja lemmikkieläinten omistajat. Jos arvostat nopeaa palvelua ja tarkkoja tuloksia, Quick DNA on strateginen valinta. Jos taas suunnittelet perusteellista sukututkimusta ja yksityiskohtaisen sukupuun laatimista, muut erikoistuneet laboratoriot saattavat vastata paremmin odotuksiisi. Esittelemme niitä seuraavissa videoissamme, mutta niistä on jo tietoa verkkosivuillamme, joiden linkki löytyy kuvauksesta. Quick DNA-kokemuksemme vahvistaa, että tämä laboratorio pitää lupauksensa nopeudesta ja tarkkuudesta. Jos haluat selvittää juurisi tai saada luotettavia geneettisiä vastauksia vain muutamassa päivässä, klikkaa linkkiä kuvauksessa. Muista jakaa oma mielipiteesi Quick DNA:sta kommenteissa ja tilaa uutiskirjeemme, jotta saat tietoa muiden laboratorioiden testeistä. Kiitos kaikille, jotka katsoitte ohjelmaa. Tämä oli DNA Story.